Minä olen ajatellut luoda maahan uuden järjestelmän. Kuten äsken sanoin, minulla on vasta muutamia homoja. Mutta aiomme hypätä sillalta alas. Sinne vaan. Mitäkö mielessä? Minusta tulee Karvanen. Penis! Korppion. Seksi Seppo. Aion omistaa loppuelämäni sille, että Perunamuusi. tässä maassa toteutuisi. Oikeus on sitä, että Panna persuksiin. kaikki teloitetaan. Hirttäkää, Alfred. Hei Korppi. Tule istumaan. Alfred. Sinä turpa kiinni nyt. En Korppi. Minusta tuntuu, että olet käsittänyt jotain ihan kokonaan väärin. Että mitä? Heittäkää tämä lurjus. Sillalta alas. Mitä ihmettä aiot tehdä minulle? Sinut teloitetaan. Odota, älä tee tätä. Halo? Olette siis pidättäneet Homoja. Joku on seksi. Homo. Ai. Seksi. Homo. Korppi. Minä tiedän kaiken. Konttorissa vähän puuhastellaan. Korppi. Minä en unohda. Tätä saat vielä katua.